Tervetuloa Tampereelle. Olemme Puisto Kaarilassa. Tänään pääsemme kurkkaamaan, mitä täällä on tapahtunut sitten viime näkemän. Ja todella paljon on tapahtunut. Tilaa tässä asuinrakennuksessa on noin 120 neliötä. Ja koko tila on käynyt remontin. Käydään katsomassa, mitä siellä on tapahtunut. Tämä on vuonna 1966 rakennettu, alue suojeltu, todella arvostettu idyllinen asuinalue atriumpihoineen. Ja tämä koti on kokenut näissä asuintiloissa todella täydellisen muutoksen. Tervetuloa siis peremmälle. Tässä asuinrakennuksessa tein sekä tilasuunnitelman, kalustesuunnitelman, värisuunnitelman että sähkösuunnitelman ja pihasuunnitelman myöskin. Ja hyvin pitkälle omin käsin olen niitä myöskin toteuttanut. Totta kai ammattilaistiimi hommassa tukena, mutta etenkin nämä pinnat, joita nyt kohta näette, niin ne on aika pitkälle mun tekemiä. Käydään katsomassa ensimmäistä makuuhuonetta. Hyvin paljon käytin kierrätystä tässä kodissa, eli siinä on muun muassa vanhat ovet, jotka kohta näette paremmin. Ne on tapetoitu, lakattu. Tässä tilassa haettiin vähän romanttisempaa tunnelmaa. Kaunis, köynnösmäinen tapetti, paljon valaistusta, plus sitten piti ottaa huomioon tilan monikäyttöisyys. Eli täällä on aina silloin tällöin nukkuja paikalla ja asukas paikalla. Jotenka tämä tila on vierashuone, että myöskin yhden lapsen makuuhuone aina ajoittain ja myöskin toimistotila. Ja toimistotilan näette täältä verhojen takaa. Ja siellä on sitten talouden papereita ja hieman pöytätasoa, jossa sitten onnistuu työskentely. Sähköistyksessä otettiin huomioon myöskin se, että tänne joskus joku haluaa ehkä televisio, että siellä on kaikki liitännät sitten valmiina. Se tästä tilasta, ai niin, täällä on muuten paljon kokeiltu sitten tässä persoonallisessa ateljeekodissa uudenlaisia materiaaleja ja tässä lattiana nahkalattia. Kierrätysmateriaalia, aito tuote Italiasta. Ja sitten mennään katsomaan kylpyhuonetta, vessoja ja suihkutilaa ja kodinhoitohuonetta. Otetaan ensimmäisenä tästä tämä elämyksellinen luksukas vessa. Ja myöskin kierrätystä on ajateltu, eli vanhoja ovia on hyödynnetty. Siinä on tehty tommonen kiva aukotus, vähän lasinuppia ja sitten johtuen siitä, että kodissa tarvitaan esteettömyyttä, niin ei kynnyksiä ja valot syttyy myöskin itsestään, kun sinne vessaan mennään. Ja tässä kurkataan kodinhoitohuonetta. Siinä on pyykkitilaa, siinä on pesuaineet, rätit, kodinhoitohuoneen allas, jossa voidaan käsipyykkiä vähän pestä tai vaikka niin kuin tässä kodissa välillä koiran pentua pikkasen siellä putsaillaan. Valoa tulee tuolta yläikkunasta, eli sen ratkaisun tein siihen sen takia, että saadaan luonnonvaloa joka paikkaan kulkemaan kivasti. Sitten toinen vessa. Täälläkin kierrätystä. Kierrätystorilta löytyy tämmönen vanha saunan ovi, joka sitten mitotettiin tähän aukkoon sopivaksi ja sen sitten käsittelin tuollaisella mattamustalla. Täälläkin taidetta seinillä ja siellä sitten näyttävä punavalkoinen kokonaisuus. Siellä haettiin semmoista eleganttia tunnelmaa tuossa vessassa. Ja kutsun teidät seuraavaksi mystiseen, jännittävään, tunnelmalliseen suihkuun. Sadesuihku, sademetsä. Se oli tavoitteena tässä tilassa. Siinä on käytetty innovatiivisesti. Halusin vähän kokeillakin ja siihen sitten päädyttiin ja hyvin on toiminut, eli vaneeria suihkuseinänä. Siinä on ihan tommonen sekavaneeri, joka on sitten käsitelty itse asiassa Tikkurilan Supi Arctic-tuotteella. Ja suihkun puolelta sitten ne laitoin vielä varmuuden vuoksi venelakkaa käsittelyksi. Vielä jos kurkataan tänne, ja verhot tuosta auki, täältä löytyy myös sitten toiminnallisuutta. Eli siellä on kuivari, pesukone, pesuaineita ja siivouskaappi. Noin. Paljon puuta ja vaneeria on muuten käytetty täällä sitten noissa makuuhuonetiloissakin, kun on tehty uudet väliseinäratkaisut. Ei ole laitettu kyblokkia, vaan vaneeria. Eli kunnioitettu sitä alkuperäistä ajankohtaa. Ja valmiina rentoutumaan katsotaan vanhempien makuuhuonetta. Siellä on todella satsattu valaistukseen, tummiin, mystisiin sävyihin.
Ja siinäkin vanha ovi, siinä tapettia ja lakkaa nahkalattia. Täällä todella valaistus, nämä näyttävät tummat sävyt tekevät upean kontrastin ja voitte vaan kuvitella, miltä tämä tila tuntuu ja näyttää illalla, kun tonne sänkyyn kiepsahtaa. Himmentimet, kynttilät, peiliä, toistoa sitä kautta materiaaleina, vaneri, johon on jätetty todella se vanerin näyttävyys näkyviin. Toisella puolella samaten, mutta hieman peittävämpänä, ja tässä sitten hyvin näyttävä tapetti ja taidetta. Jätetään vielä hetkeksi kuitenkin nuo makuuhuonetunnelmat vähemmälle. Ovi kiinni ja jatketaan olotiloihin. Tässä ensimmäinen näyttävä seinä. Se on toteutettu tuntostruktuurimaalilla ja sillä karkealla. Pariin kertaan työstin tässä kohtaa seinää. On osittain se vanha seinä, jossa oli semmoinen kangastapetti, ja sitten tässä on ihan uutta seinäpintaa. Ja tällä tuotteella sain tosi näyttävän, helpon pintatoteutuksen. Ja se on yksi näistä suosikkiseinistä tässä. Ja sitten kohti keittiötä, mutta pysähdytään silti vielä hetkeksi tässä matkan varrella. Siinä ruokailutilan yhteyteen haluttiin näyttävä seinä, ja tämä oli itse asiassa sellainen seinä, joka sitten tuli toteutettua ihan viimeisenä, koska piti miettiä ja piti punnita eri värejä ja vaihtoehtoja, mitä teen. Vaneri, ja sitten siihen vaneriin ihan matta tuote ensi alle, muistaakseni laitoin vinhan vihreän, oikein tämmöisen retrovihreän sävyn, ja sitten siihen tietynlaisilla kuiva- ja vähän kosteemmilla tekniikoilla taikaa sekä ihan sitä peittävää että myöskin lasöörinomaista. Valaistus toimii tosi kivasti. Tää seinä on mulle hyvin rakas. Ja keittiö. Keittiössä myös satsattiin todella paljon laatuun ja kestäviin ratkaisuihin. Koko puiset, kaapin ovet ja koko keittiö on todella niin kuin laadukas. Tässä on kivitasot. Siellä on hyvin näyttävä liesituuletin, joka on ihan kuin valaisin, mutta todella myös toiminnallinen. Tähän on myöskin saatavissa kauko-ohjain. Kaasuliesi. Yläkaappeja tässä keittiössä käytettiin aika vähän, mutta on ollut riittävästi, koska tälläkin seinällä, kun niitä sitten on, niin on todella täyttä pituutta käytetty. Kaappien takana valaistusratkaisuna on loisteputket. Eli ne on sinne integroitu. Antavat todella riittävän valon ja ovat kauniit siellä. Välitilassa on tasoteratkaisu ja kosteuden kestävä maali. Ja sitten tämä seinä. Tämä seinä haluttiin jättää ilman yläkaappeja. Tänne keittiönkin haluttiin näyttävä, virkistävä, taiteellinen seinä, koska tämähän näkyy nyt sitten tuonne olohuoneeseen ja ruokailutilaan, koska ollaan avarassa tilassa. Tämä seinä tosiaan on ollut erinkin värinen, mutta lopulta sitten päädyttiin tähän ratkaisuun. Ilta kun tulee, siellä kohdevalot toimii, antaa erilaisia varjoja noista veistoksista. Ja kun istut tuolla vähän kauempana, nautiskelet sohvalla illasta ja kurkit tänne, niin täällä on kaikenlaista tanssia ja hyppelyä seinällä käynnissä. Keittiön lattia, sama kuin tuolla sisään tulossa. Siellä on lattialämmitys ja pintana on sitten todella kiva tämmönen retro tiili, ruosteenpunainen, ja ideahan tähän lähti tietystikin tämän kokonaisuuden ja tämän kodin julkisivusta, jossa on tämä samannäköinen tiilipinta, niin haluttiin se tuoda sitten tänne lattiatilaan. Siirrytään nauttimaan keittiön antimista tähän ruokailutilaan. Ruokailutilaan tein itse tämän pöydän suunnitelmani mukaan ja hieman matalampi kuin normaalisti. Se on noin 8 senttiä matalampi kuin normaali ruokapöytä. Ja ihan ajatuksena se, että saadaan tämmöinen pehmeä flow tuolta keittiöstä tänne kohti olohuonetta. Eli kiva rytmiikka näissä korkeuseroissa. Sitten näyttävä olohuone, isot ikkunapinnat, 60-luvun ihanaa arkkitehtuuria. Oleskelutilassa on seinäratkaisu, joka on myöskin vaneria, ja tässä ideana oli revontulet. Ja se nyt sitten loimua tuolla seinällä. Tuo päätyseinä on itse asiassa ihan vanhaa, että se on vaan tietystikin putsattu ja siivottu, mutta se on vanha tiiliseinä. Sitten lattia. Lattia oli täällä vanha tammiparketti, joka oli lakattu, kellastunut. Ja siinä lähdettiin nyt kokeilemaan sitten sitä, että poistettiin sitä lakkaa mahdollisimman tehokkaasti ja laitettiin siihen vaha päälle.
sävy on ollut erittäin hyvä ja pidetty. Siirrytään kolmanteen makuuhuoneeseen. Tämä on nuoren neidin toivehuone ja hän on itse päättänyt tapetin. Sitä kautta tuli värimaailma. No niin, nuoren neidin yhdistetty tanssi- ja makuuhuone on tässä. Katoista muuten kerron sen verran, että tämä katto plus se keskimmäinen vanhempien makuuhuoneen katto, niin siellä on tommonen keskisävy harmaa, eli ei se perinteinen valkoinen, ja kyllä toimii. Alaslaskukatossa siellä on vaneria ja siihen on laitettu ihan tommonen kuultava tuote tuolle puulle, että siinä on jäänyt se vanerin muotokieli esiin. Nämä valaisimet toistavat sitä upeasti, kuten myöskin sitten tämä aika näyttävä ovi saa paljon voimaa tuosta valaistuksesta. Kaiken kruununa tälle kaikelle ovat sitten neidin vaatimat diskopallot ja myöskin sitä diskovaloa löytyy. Ja koko kodin sielu, se on tässä. Näyttävät laajat ikkunapinnat, piha on osa sisätilaa. Koko piha on myöskin remontoitu ja se on toteutettu nyt sitten ihan hetki sitten. Ihana aurinkoinen kesäpäivä ja vihdoinkin päästään oikein kunnolla pihalle. Tässä pihasuunnitelmassa haluttiin oikein kunnon nurmipintaa, että siinä voidaan vähän kärrynpyöriä heitellä. Tanssiharjoituksiakin jopa on kuulemma siinä tehty. Myöskin haluttiin nauttia auringonpaisteesta että varjoista. Ja kaiken tämän otin huomioon. Lähdetään katsomaan vähän tarkemmin, miten se on toteutettu. Tämä tilava terassi on pyhitetty oleskelulle. Nämä tuolit on todella upeat ekotuolit kierrätysmateriaalista ja saa 2 eri asentoon. Yrttipenkki totta kai kuuluu asiaan ja grillauspiste järjestettiin tälle terassille sen vuoksi, että tämä on hyvin kätevä keittiön läheisyyden vuoksi. Ja siellä sitten tuo vanha penkki, joka oli vähän niin kuin kukkapenkin alku, upea alppiruusu oli siinä se, minkä ympärille sitten rakennettiin vihreätä ja siellä on ihan havua, joka on sitten aina vihreää. Ja tässä sitten tämä hieman japanilaisvaikutteinen puutarha ja uskokaa tai älkää, niin tämä kukkapenkki ei tässä ollut ollenkaan 2 viikkoa sitten. Hauska valaisin, tämä on muuten todella tämmöinen Ikean hauska idea, eli tämä syttyy sitten illalla kun vähän narusta vetastaa ja valaisee kauniisti tämän alueen. Siinä tämä ihanainen koti on nyt koettu. Todella persoonallisia, rohkeita ratkaisuja, paljon tunnelmaa. Paljon työtä, tunteja, mutta sen arvoista. Ihanainen.com. Pysy mukana. Eiköhän pistetä jätskiksi.